LVI Nikki et Toppila Oy on tarjonnut luotettavia LVI-palveluita Pohjois-Suomen alueella jo 15 vuoden ajan. Pitkä kokemuksemme takaa vahvan ammattitaidon ja asiantuntemuksen, joiden avulla pystymme vastaamaan haastavimpiinkin tarpeisiin. Laadukas palvelu ei synny ilman osaavia työntekijöitä. Työntekijämme ovat yrityksemme kantava voima, johon panostamme täysillä. Modernit työkalut, kuten 3D-mallinnus ja esivalmistus, auttavat meitä optimoimaan niin aikataulut kuin resurssitkin. Hyödynnämme LVI-asennuksissa 3D-mallinnusohjelmaa, jonka avulla suunnittelemme asennukset virtuaalisesti ennen työmaalle siirtymistä. Parhaimmillaan 3D-mallinnus säästää aikaa ja kustannuksia useiden työpäivien verran. Kiitämme yhteistyökumppaneitamme. Ota yhteyttä ja katsotaan yhdessä sopiva ratkaisu.